Eikä tervetuloa seuraamaan Suomi-Ruotsi MM-finaalia. Tiukka ja mielenkiintoinen ottelu. Minä olen Bobby Whitebird. Minä olen kommentaattori Ryan Merker, eli lähden veikkaamaan kyllä, että Suomi voittaa tämän ottelun. Sillä kannalla lähdetään. Kyllä lähdetään mielenkiintoisia pelaajia, mutta peli on juuri alkamaisillaan. Ja ensimmäinen laukaus on niskalta ja Fasti on kyllä erinomainen yllätys. No joo, ja Pesurikin rouhii kyllä maalille. Joo, neloskentällä ei oo kyllä. Pääjärvi rokottaa heti aloituksesta. Joo, mutta olisi mennä kyllä Kukkosen mailasta, ei oo ihan 100 vai. Vehanen kyllä pudottautui liian aikaisin jäi, että kyllä meni ehkä Vehasen piikkiin. Oli kyllä maalintekijän maali, että oli todellakaan. Maalintekijä nousee, niin ei siinä kyllä. Että. Joo, Ruotsi tuulettaa ja nyt pitäis vaan tästä sitten nousta. 8 sekuntia peliaikaa. Voi parvaa. Pesonen pelaa vielä Immonen vedä. Ja Immonen rokottaa tämän tilanteen. 7 hieno maali. 7 sekuntia oli. Mitä mieltä olet tästä maalista? Immonen taas tuli sieltä silmät kiinni sinne päin. Immosen taktiikka. Nimenomaan, että hieno maali 7. Mutta sitten nousee heti perään Pihlström. Loistava Suomi nousee sitten johtoon Nokelaisen tosta iskusta ja syöttäjinä Pihlströmin jalat käyvät taas kuin Komerolla Konsalaisten Aaltonen Karpa seurakin Aalto loistava takas ja Kaapaselle Kapanen rokottaa sieltä tulee tämän joukkueen perinteinen iso hahmo, että rokottaa sieltä iso hahmon taidot kyllä Kapasen on Kyllä, sitten nousee Kraalon nuori. Kraalon, katsokaa mikä Pesonen röyhkeästi laittaa 4-1. Kyllä tämä peli on ollut selvä. Katsokaa nämä tuuletukset. Kyllä tuulettaa. Ja ruotsalaiset ovat kyllä haapantanaa. Sitten nousee pyörällä. Lataa kovan radari. Ja nyt on kyllä Fasti yllätetty niin monesti tässä pelissä. Kyllä se on sieltä, että kun pyörällä nousee. Ja otettaisikohan Fasti jo pois, mutta ei oteta. Ei oteta, kun niin vähän on peliä. laitettiin se perusranteet lukkoon. Ja Suomi voitti, sitten tulee vielä Pihlström. Pihlström! Antti Pihlström, SM Liigan Jypin mies. Ja sieltä nousi taas SM Liigan hyvää arvoa, että on hassua kyllä, että Pihlström herää näissä MM-kisoissa aina. Kyllä, se on aina outoa. Ja SM Liigassa ei hirveän hyvä kausi ollut, mutta kyllä näissä MM-kisoissa aina ollaan. Joo, ja kannun nostokin nähtäis tässä. Joo, Suomi voitti viime MM-kisat vuonna 1995. Ja kannun nosto. Ja Tätä hetkeä on odotettu. Ja Mikko Suomi ottaa toisen mestaruuden. Hieno ottelu. Tämä oli kyllä Suomen taisteluottelu, että siellä nostaisin esiin Pihlströmiä, Nokelaista, Kraalun, Pesonen, Immonen. Siellä oli kovia nimiä tänään. Mutta me lopetamme tähän. Minä olen Bobby Whitebird. Minä olen Ryan Merker. Kiitos täältä. Ja kiitos sieltä. Nähdään ensi vuonna. Moro.